Minun modista tupasti tässä modista. Kävin tuossa Lidlissä. Saatana. Vittu, mä ajattelin, että... Tää oli se jotain... Kanania uhlia. Tää on kyllä niin, valkoisen papa... Valkoista papanaan teho. Uskaltaisi tätä syödä tätä ja varmaan kypsettää ihan kunnolla sitten huolella. Jäi tämmötteet sitten käteen sieltä, niin enää paha hinta, se on ollut 2,99 €. Ja sitten rapulaostokset, no noin nyt on vanhat, mutta joku tämmönen näin. Mä en jaksanut, kun on hirveä rapuläkkiä vaan jotain kaljaa ja fosperssiä tommosen. Täällä on näitä vanhoja juttuja niin poispäin, mutta ei vittu. Onko se nyt näin? Vai mitenkä? Vai saakeli näin? Ei vaan. Se on kyllä kova peli tulossa. Kova peli tulossa. Suomi, Kanada, jumalauta. Nyt kyllä nyt jumalauta laine perkelees. Tuleeko tästä muuten kanan jauheliha? Onko tää syötävää? Saatan. Tää on niinku... Tää vaatii ihan vitusti tohon rasvaan. Mä laitan siihen monta nokaretta ja... Pääasia se vaan, että sais jotain kunnon krapulamättöä ja... Herpamarre, en tiedä. Yrttisuola. Sopisiko se aromisuola? On kyllä aika tavallista suolaa laitetaan. Joo, tuon kolmosella tuo levy. Jotain tämmöstä pientä rapula ruokaa. Tiedän mitä tän kanssa sitten. Ei oikein oo oikein mitään. Tää varmaan jotain pippuria sitten jotain laittaa. Ja... En mä tiedä jaksaks mä julkaista. Mä oon niin väsynyt jaksaks tai julkaista tätäkään videota, mutta kai se nyt varmaan pakkoon sitten. Tässä ei mitään ihmeellistä semmoista on. Mutta kyllä se nyt toivottavasti nyt Suomi sitten niin vetäisee sitten sen kananan nurin. Tää pitää muuten vähän aikaa laittaa tuohon, laittaa tämmöstä niinku hot chili. Tämmöstä. Tuohon noin. Vähän ripsautellaan noin. Kai tällä pienen krapulan saa pois. En tiedä. Ei tässä sen kummosempia. Joo, mä tein vähän sen videota, kun mä olin vähän niinku puistokemistinä tossa. Kun ei ollut mitään muuta tekemistä, niin mä menin istuun kalliolle kukkulalle. No en ihan kalliolle kukkulalle, mutta johonkin nurmikolle menin tossa istuun ja juomaan kaljet tossa aamusta, kun ei ollut mitään tekemistä. Sitten mä yritin monelle soittaa, kukaan ei vastannut. Tää muuten tarvii taas. Täältä. Vähän se. Meidän on tullut tuohon niinku tuohon. Kameran tuohon. Naruun asti tulee. Meinaa tuohon. Kihiraa tuohon. Kameran naruun asti. Hitto, kun mä en ostanut pekonia perkeleissä. Siihenkin kyllästyy tuohon pekoniin kyllä aika alta yksikään, siihen kyllästyy nopeasti, mutta syödään nyt tämmönen, niin kuin, mikä tää nyt on, kanan jauhelihaa, joo. Tää oli muuten, mä en muista, mä en jaksa ikinä katsoa niitä hintoja, mä katson vaan sen yleensä, jos mä kaupassa käyn, niin mä en jaksa alkaa niitä hintoja sellaan kattelee. Kyllä mä suurin piirtein vilkaisen, että miten näyttää, mutta yleensä se on se sillä lailla, että katsoo sitä päiväystä. Koska juuri sen takia, koska sillä hinnalla niin ei sinänsä ole väliä, vaan sillä päivämäärällä, koska jos sä yksin kun asut, niin sitä menee nopeasti sitten hukkaan sitä ruokaa ja niin edelleen niin poispäin.
sitä menee hukkaan sitten. Että se päiväys on siinä tärkeä. Tämä ei ole vielä valmista. Tämä imee tämä kana ihan helvetisti tätä rasvaa. Sinne pitää vielä laittaa. Väärin. Kyllä se tänään tulee kova peli, perkele. Helvetti, kun tulis nyt edes ehtoolla noi pelit, niin tota... Kun eihän sitä... Kun vanha juopo mä oon, niin tota... Eihän mä nyt kaikkia tietenkään tarkoita, mutta yleensäkin sillä jotkut jaksaa tinata, jotkut on tietenkin absoluutisti ja jotkut taas jaksaa ottaa sitten sitä olutta suhteellisen hyvin sillä niin katsoa sitä laavaa. Mitä mä nyt selitän, mutta joo, mutta siis you know, te tiedätte mitä mä tarkoitan, niin mä oon semmonen juoppo, paskiainen ja niin poispäin. Niin mä laitan tää nyt tän videon tonne noin, tuonne nyt kakkoselle. Kyllä se sieltä viileitä mukavasti. Kyllä se siitä puolta, se on kakkosvaiheella nyt. Kakkosvaihe siinä tankissa. Ai joo, no se on siinä nyt, mutta no, ei muuta, näin kuvin näin tunnu, morjens.